Eli tervetuloa tuntiturvaa luennolle kaikki. Ja meillä on tänään ISS-palveluista Jukka Oinonen kertomassa yritysturvallisuuden toteutuksia teoriassa. Ole hyvä, Jukka. Joo, hyvää iltapäivää kaikille. Ja lähdetään eteenpäin ja tarkoitus oli pikkusen haastaa teitä, mutta katsotaan miten se haastaminen nyt sitten chattäämällä onnistuu. Eli sen verran niin kuin minun taustoista, niin ISS:llä reilu 10 vuotta teollisuusasiakkuuksissa ja sitä ennen perheyhtiö Ahlströmillä 12,5 vuotta, että teollisuuslaitokset on Suomessa tullut aika tutuiksi, että kohtuu pitkä kokemus. Ja nyt ISS:n aikana niin koko Suomessa niin viime vuonna kävin noin 50 teollisuuslaitosta vuoden aikana läpi erilaisissa tilanteissa, että sen ympäriltä lähdetään. Ja tosiaan nyt tästä yritysturvallisuudesta, tänään puhutaan sitten siitä fyysisestä turvallisuudesta, mutta halusin tähän alkuun ottaa vähän yritysturvallisuusnäkökantaa kokonaisuuden kannalta. Eli teille tuttuja alueita, henkilöturvallisuus, sitten tämä fyysisyyteen liittyvä kiinteistötoimitilaturvallisuus, minkä ympärillä tänään keskustellaan vahvasti, rikosturvallisuus, pelastustoiminta, valmiussuunnittelu, ympäristöturvallisuus, tietoturvallisuus, tuotannon ja toiminnan turvallisuus. Sitten on myös tämä ulkomaan toimintojen turvallisuus, jossa yrityksessä liikutaan paljon ulkomailla ja tietenkin työturvallisuus. Ja yritysturvallisuudesta niin hyppään sitten vähän turvallisuusjohtamiseen, joka on niin kuin tärkeä osa sitä fyysistä turvallisuutta, että turvallisuusjohtaminen on niin kuin yrityksessä kaiken kaikkiaan niin kokonaisvaltaisesti niin luotu ja sitten oikeasti on sitä turvallisuuskulttuuria, jossa on niin kuin tavoitteet ja kaikki lähtee kumminkin ihmisistä, eli meistä. Et esimerkin voima on niin kuin tässäkin kohtaa hyvin, hyvin vahvasti esillä. Tähän johtamiseen liittyen niin kehys ja yleensä niin kuin kulttuuriin liittyvät asiat, niin kaikki lähtee, niin kuin tässä sanoin, niin ihmisestä ja heidän arvoistaan ja siihen kulttuuriin niin kuin oleellisena osana niin liittyy myös järjestelmät. Mutta järjestelmät on yhtä niin hyvät tai niin huonot kuin miten niitä ihmiset käyttävät. Et hyvillä järjestelmillä ja motivoituneilla ihmisillä saadaan hyvä kulttuuri aikaiseksi ja läpinäkyvyys asioihin ja päässään niin kuin asioissa eteenpäin. Et raportit ei ole itsessään niin kuin se selviö, vaan sitten se lopputulos, että päässään sinne jatkuvan parantamisen suuntaan asioissa. Tässä on nyt sitten esimerkki siitä, että niin kuin turvallisuusjohtamisen niin kuin etuja, niin kuin monia etuja todellisuudessa tulee niin kuin siitä häiriöttömyydestä ja sen ympärillä tapahtuvista asioista, että on se häiriö sitten työtapaturma tai tekninen häiriö jossakin paloilmoittimessa, se on aina häiriö teollisuuslaitokselle ja sillä voi olla niin kuin jonkunnäköinen välillinen kustannus aina olemassa. Sitä kautta, kun häiriöt on minimoitu, niin se vaikuttaa myös selkeästi laatuun ja nostaa tuottavuutta, joka on myös selkeä kilpailuetu. Et aika yleisesti ottaen, niin aika paljon vielä on vasemmanpuoleista, että vaikka on niin kuin politiikat, prosessit rakennettu,
niin aika paljon käsitellään niin asioita vähän irrallaan toisistaan, vaikka ne oikeasti kuuluvat yksi yhteen ja niin kuin jatkuvan parantamisen puolella löytyy niin kuin asioita, että työtapaturma ja siihen liittyvät vaikka kemikaaliin liittyvät asiat, ne on aika sidoksissa toisiinsa, että siinä on asenteella suuri vaikuttava tekijä. Turvallisuusjohtamisen keskeisiä osa-alueita. Turvallisuuspolitiikka. Että oikeasti te päätetään niistä päämäärin, asetetaan ne, sitoudutaan. Eli taas palaan tähän meihin henkilöstöön sitä kautta, että sitoutuminen tapahtuu myös oikeasti ylhäältä alaspäin. Silloin on mahdollisuus onnistua. Turvallisuusjohtamisen organisaatio, niin sellaisia tärkeitä asioita, hyvien toimintatapojen luominen ja myös sitten sitä kautta niiden jalkauttaminen alaspäin. Ja se tärkeä asia, vastuiden ja velvollisuuksien määritys, että on selkeästi niin kuin määritetty asioita. Ja sitten tietenkin osaamisen varmistaminen. Ja kyllä se niin kuin resurssit ja yhteistyön luominen luo sen kokonaisuuden asian ympärillä. Sitten nämä menettelytavat, riskiarvioinnit, toimenpiteiden toteutus, viestintä, mittaaminen, seuranta. Niin mittaamalla ja seuraamalla saadaan niin kuin asioita selkeästi eteenpäin. Ja päässään niin hallittuun turvallisuustoimintaan. Ja nyt kun ollaan siellä hallitussa turvallisuustoiminnassa, niin mä otin tähän nyt tarkoituksella tällaisen lähtötilanteen, että me ollaan aina jossakin tilanteessa, ollaan me muutoksessa tai uutta rakentamassa, niin aina ollaan jossakin lähtötilanteessa. Ja yrityksellä on luotu tietty politiikka asioille ja turvallisuuteen liittyen, jolloin niin kuin suunnittelun lähtökohdat ja siihen liittyvät tavoitteet pitäisi olla niin kuin tiedossa. Sitten siirrytään toteutukseen ja toimintaan, jonka jälkeen tulee tarkastukset ja korjaavat toimenpiteet. Ja johtokin pitää niin kuin ottaa tähän mukaan, jotta tästä saadaan niin kuin jatkuvan parantamisen hengessä myös se feedback. Jostain sitä rahaakin aina tarvitaan tekemiseen. Ja yleensä niin kuin raha on niin kuin helpompi saada, kun sillä on jotakin niin kuin laadullista tai tuotannollista merkitystä asioihin. Ja nyt päässäänkin sitten tähän fyysiseen turvallisuuteen. Ja siinähän niin kuin on tarkoituksena turvata häiriötön toiminta kaikissa olosuhteissa, jos mietitään niin kuin sen henkilösuojelun niin kuin näkökohdan, mikä on itsestäänselvyys. Mutta jos mietitään vaikka jotakin sellutehdasta tai paperikonetta, niin käyttökeskeytykset niin tietyissä tilanteissa voivat olla aika isojakin, että sellutehdas on 1 000 000 euroa, kun se ajetaan alas vauhdissa, paperikone. Sellainen 8-9 metriä leveä kone, niin se on sellainen 100 000 euroa tunti, kun se ajetaan teknisesti alas. Ja siihen liittyen on tosi tärkeää, että niin kuin tekniikka ja siihen kiinteistöturvallisuuteen liittyvät laitteet ovat niin kuin hyvässä kunnossa ja ovat suunniteltu ja toteutettu niihin olosuhteisiin.
Sitten tästä niin kuin toimitilojen hallinnasta ja turvallisuusjärjestön toteutuksesta, niin siihen on niin kuin monia tapoja, mutta kiinteistön omistajat, rakennuksen omistajat, hän ovat niin siinä hyvin vahvassa roolissa, mutta käytännössä käyttäjäorganisaatio siellä paikalla on se paras asiantuntija niiden olosuhteiden osalta, että perustekniikka voidaan aina suunnitella toimistolla, mutta olosuhteet kumminkin ratkaisevat kentällä. Siinä kohtaa käyttäjäorganisaatio ja siellä oleva johto niin on isossa roolissa. Ja kehittämistarpeita niin kuin vuosisuunnitelmien laadinnassa, että jos lähdetään, mä hyppään vielä yhden sivun eteenpäin. Otan tähän muutoksen hallintaan, eli kun hyvin usein niin tehdään muutoksia vuosittain, jos otetaan vaikka teollisuuslaitoksia, vuoshuoltoja ja muissa, jossa paljon tapahtuu muutoksia, investoidaan erilaisiin asioihin, puhkotaan teknisten tilojen tiloja, kaapeliläpivientejä, putkiläpivientejä osastojen välillä, jotka on tosi tärkeitä. Tärkeää huomioida myös siinä kohtaa, kun työ on siinä pisteessä, että voidaan sulkea tekniset tilat, jotka on niin kuin sen käyttökeskeytyksen kannalta tärkeitä, mutta myös mahdollisten häiriötilanteiden osalta niin auki jätetyt tilat niin ovat melkoinen turvallisuusriski myös sille käyttökeskeytykselle. Ja tässä tulee niin kuin se ihmisten tärkeys, on ne sitten omaa henkilöstöä siellä kiinteistöstä tai palveluntuottajan henkilöstöä, niin asenne on se ratkaiseva tekijä. Ja sitä kautta niin kuin se yritysturvallisuuden, että huomioidaan asioita, että voidaan ottaa vaikka esimerkkejä työturvallisuuden puolelta, joka vaikuttaa myös niin kuin yritysturvallisuuteen ja vaikka teknisten tilojen ja muiden niin kiinteistöturvallisuuteen, niin henkilöstö kun oppii tekemään niitä päivittäin, viikoittain, kuukausittain turvallisuushavaintoja, niin samalla tulee myös huomioitua, otetaan vaikka esimerkki sähköasentajista, jotka käyvät sähkötiloissa säännöllisiä kierroksia läpi, niin tehdään niitä turvallisuushavaintoja liittyen näihin läpivienteihin ja saadaan niin kuin asioita läpimeneväksi. Seuraava ihan on niin kuin käytännössä oikeasti se, että urakoitsija muistaa ilmoittaa niistä aukinaisista läpivienneistä, jotka sitten kiinteistön omistajan niin kuin omien tapojen yhdessä urakoitsijan kanssa sovittujen tapojen mukaisesti sulkevat sitten turvallisuuteen liittyvät tekniset tilat esimerkiksi. Ja tähän liittyen niin on myös niin kuin hyviä tapoja. Erilaisissa teollisuuslaitoksissa on erilaisia turvallisuuskierroksia, joissa huomioidaan tämän tyyppisiä asioita. Ja en lähtenyt tänään puhumaan niinkään paloilmoittimista, springereistä ja tämän tyyppisestä tekniikasta, vaan enemmän nyt niistä ihmisistä, jotka ovat siellä kentällä ja havainnoivat niitä turvallisuusriskejä ja silloin kun se kulttuuri on tuolla työkalupakissa, niin havainnot ja sitä kautta niin se ennaltaehkäisy on huomattavan paljon tehokkaampaa. Ja huomioidaan myös sitten se jatkuvan parantaminen, tulee taas toistoa, tuttu kuva, mutta lähtökohtaisesti niin tämä toimii samalla tavalla, että jos meillä on jotain tietyn tyyppisiä vaikka häiriötekijöitä näytteenottimissa, sähkötiloissa, hälyttää tietyllä tavalla, niin
oikeasti selvittää se juurisyy ja poistaa se, jotta ne turhat hälytykset jäävät pois, jotta voidaan reagoida varmasti niihin oikeisiin hälytyksiin. Et ihminen on tärkeässä roolissa siellä kentällä. Se on osa fyysistä turvallisuutta. Teollisuuslaitoksissa henkilöstö on kumminkin paikalla 24/7 aputekniikan lisäksi. Johdetaan ihmisiä hyvin, niin turvallisuuskin on paremmalla tolalla. Mulla on nyt kalvosulkeiset tässä ohi aika vauhdikkaasti, että katsotaan päässäänkö mä chattaamalla haastamaan puolin ja toisiin. Ja tarina joka tapauksessa jatkuu kuukauden päästä joulukuun alkupuolella. Et mennään vähän teoriasta käytäntöön, että millä tavalla me yrityksenä ollaan jalkautettu meidän henkilöstöä ja myös sitten asiakkaan henkilöstöä huomioimaan tätä fyysistä turvallisuutta aktiivisesti päivittäisessä työskentelyssä. Mikko kirjoittaa, miten henkilökunnan osallistaminen suunnitteluvaiheessa, miten ISS saadaan väkeä mukaan? No se riippuu tietysti tilanteesta, että jos otetaan nyt meidän uusi pääkonttori, missä me ollaan niin kuin vuokralla, niin me päästiin alun alkaen jo mukaan siihen rakennusvaiheeseen tehdessämme vuokrasopimus. Se on ehkä se toinen ääripää, että ollaan oltu aika hyvin mukana. Sitten toinen ääripää on niin kuin se, että riippuen siitä, että millaisilla palvelutuotteilla me ollaan niin kuin asiakkuuksissa mukana, niin aika hyvin päästy vaikuttamaan. Ja kyllä mä niin kuin jatkuvan kehittämisen hengessä niin hyvin aktiivisesti asiakkaissa tuodaan uusia ajatuksia ja meillä on aika hyvää kokemusta erilaisista olosuhteista erilaisissa tilanteissa, että antaa vinkkiä ja yleensä se niin kuin yhteistyössä löytyy lopulliset ratkaisut. Eli miten saadaan henkilöstön aktiivisuutta parhaiten lisättyä turvallisuuspoikkeamien raportoinnissa? No, esimerkin voima on niin kuin aika hyvä niin kuin lähtökohta ja jos otetaan niin kuin esimerkkejä. Meillä on muutamia asiakkuuksia, jos otetaan vaikka omia asiakkuuksia, niin tietyt niin kuin muistuttaa sellaista tärkeistä asioista, että terveenä kotiin ja sen ympäriltä meillä on itsellämme tämmöisiä sisäisiä palkitsemistapoja, joilla kans niin kuin aktivoidaan henkilöitä, mutta sanotaan näin, että mä en itse tykkää rahasta, että se ei ole kumminkaan niin kuin se tärkeä ratkaiseva tekijä, vaan että oikeasti terveenä työpaikalta ja jos itsellä on joku riski näköpiirissä, niin sen oikeasti jakaminen, koska se voi olla se seuraava, joka sitten siihen samaan asiaan törmää vähän eri tavalla kuin se, joka sen olisi huomioinut, niin se on tosi tärkeää, että ollaan palveluntuottaja tai sitten niin organisaatio, kelle me tuotetaan palveluja, että me läpinäkyvästi nähdään kumpaisenkin niin turvallisuushavainnot ja kyllä se on sellainen niin kuin pitkä tie, että se ei ole niin kuin vuosi eikä kaksikaan, niin se muuttaa. Että jos ottaa esimerkin, että 10 ihmisestä 2 muuttuu aika nopeasti, 2 on sitten se toinen ääripää ja sitten ne 6 vähän miettii siinä välissä, että mihin porukkaan he kuuluu. Ja kun se 6 saadaan mukaan, niin sitten siitä 2 saadaan se 1 puolikas mukaan ja sitten sinne jää vähän semmoinen haastavampi ihmisen mukaan, mutta kyllä se, niin kuin se ryhmähenki ja niin kuin se näkyvyys niistä asioista ja onnistumisista, että kun katsellaan noita meidänkin yrityksen lukuja Suomessa, mitä ne oli 5 vuotta sitten niin kuin turvallisuushavaintojen osalta ja missä mennään nyt, niin nyt meillä on tavoite 4 per henkilö ja mulla on omassa liiketoiminnassa
tavoite 12 per henkilö, että kerran kuukauteen tulisi minimissään yksi, niin se olisi jollakin tavalla työkalupakissa. Koska kyllä me havainnoidaan niitä kotona ja tuolla liikenteessä ja muutenkin ympäristössä, ja se on tosi tärkeää isossa teollisuusalueella niin kuin huomioida saman tien ja raportoida ne eteenpäin, jotta kenellekään ei käy vahinkoja. Näinpä, eli Mikko kommentoi vielä, eli asenteisiin vaikuttamalla parhaat tulokset. Näin se tietysti on. Miten uusien työntekijöiden perehdyttäminen on teillä järjestetty, kysyy Kari. Meillä on niin, ensimmäiseksi kun henkilö tulee ensimmäistä päivää töihin, niin meillä on tämmöiset niin kuin turvallisuusperehdytykset nettipohjalta näiden normaalityökalujen osalta, missä myös sitten on tietyn tyyppiset testit. Ja sitten jos ajatellaan, että hän on menossa suoraan johonkin tiettyyn asiakkuuteen, niin siinä samassahan ennen kuin lähdetään siellä edes niin perehdytyskierroksille, niin tehdään ne asiakkaan turvallisuus niin tentit läpi, mutta kaikki lähtee niin kuin niiden asioiden ympärillä. Meillä on nettiympäristössä paljon muutakin kuin turvallisuuteen liittyviä perehdytyksiä, riippuen niin kuin henkilöstä, että onko hän toimihenkilö vai työntekijä. Ja meillä on niin kuin, pystytään tekemään niin kuin älypuhelimella myös, ettei pelkästään tarvitse olla PC:llä, että on myös tehty niin kuin kännykkään soveltuvia sovelluksia, jolla pystytään tätä turvallisuuskulttuuria. Ja meillä on nyt muutamiin asiakkuuksiin tullut myös semmoinen helppokäyttöinen työkalu, jolla voidaan havainnoida ja ottaa valokuva ja jakaa se saman tien siinä meidän organisaatiossa. Ja pitää katsoa, että millä tavalla se olisi jaettavissa asiakkaan organisaatiossa. Ja aika paljon asiakkaillakin on hyviä applikaatioita, työkaluja, jolla se on niin kuin suoraan kirjattavissa asiakkaan turvallisuusjärjestelmään, joka on se oikea paikka. Mikko kysyy, Parikan Mikko, miten olette isoilla saiteilla kouluttaneet oman henkilöstön puuttumaan heti poikkeamiin, ettei jää pelkästään havainnoimiseksi? No, kyllä siinä samassa tärkein asiahan on, niin kun aloitetaan uudessa asiakkuudessa, niin käydä yhdessä ne tavoitteet asiakkaan kanssa ja sitä kautta lähteä viemään niitä asioita eteenpäin. Ja tämä niin kuin havaintojen niin kuin eteenpäin vieminen on niin kuin tärkeää. Et se ensimmäinen on, niin kuin, että ne saadaan järjestelmään, ja tietysti se, että jos siellä on akuutteja, jotka voidaan poistaa saman tien, niin on silti tärkeää, että ne oikeasti kirjoitetaan. Ja pystytään niistä oppimaan, koska se vastaavanlainen voi olla siellä nurkan takana odottamassa, mitä ei sillä hetkellä henkilöt mennessään johonkin työkohteeseen ole huomioineet tai nähneet niin kuin siinä kohtaa. Ja meillä nyt uusissa järjestelmissä, niin tekniikkapuolella esimerkiksi, niin järjestelmä, eli kun aloitetaan työ, niin se ensimmäiseksi kysyy työn riskiarvioinnin ja siihen liittyvät kysymykset ennen työn aloittamista, ennen kuin otetaan työkalut esiin, niin tehdään oikeasti se, ja siitä jää jälkijärjestelmään. Et kyllä se, niin kuin, se on asennetta ja se on niin kuin yhteistyötä asiakkaan kanssa, että mittaroidaan, kerrotaan, ja kuukausiviikkopalavereissa niin aloitetaan oikeasti sillä turvallisuudella ja turvallisuuskulttuurin, että ne palaverit aloitetaan niin kuin turvallisuuteen liittyvillä asioilla, niin se nostattaa heti sitä niin kuin asennetta ja positiivisuutta niin kuin sen asian osalta, että niitä kun ensimmäisen kerran aikana otti esiin, niin siinä hymähdettiin. Nykypäivänä sitten porukka on jo niin kuin tottunut siihen, että se oikeasti aloitetaan. Ja jos ei jotain palaveria aloiteta turvallisuudella, niin joku voi heti huomioida, että hetkinen, mikäs tämä on, kun ei aloiteta turvallisuudella. Jatkokysymys tuohon äskeiseen, liikkuuko se havaintotieto sit toimipisteiden välillä? Kyllä, ja meillä on yksi tällainen Suomi-tason asiakkuus, missä esimerkiksi niin asiakaskin jakaa niin turvallisuushavaintoja
ristiin ja myös sitten toisinpäin, että niitä parhaita tapoja, mikä on niin kuin tärkeää, että jos ottaa niin kuin vaikka paperiteollisuuden niin kuin esimerkkinä, niin, niin tietyt riskit on niin kuin joka saitilla perusperiaatteet samanlaisia, sitten on se suunnistustaito, niin kyllä niin kuin tietyt asiat tekniikkapuolella, mitkä on hyvät tavat opittu jossakin, niin kyllä niitä kannattaa oikeasti jalkauttaa ja positiivisesti haastaa myös sitä niin kuin omaa orkesteria, että sieltä löytyy hyviä tapoja oppia ja toimia myös niin turvallisuuden kuin myös niin kuin tekniikan puolellakin. Ja kulkeeko myöskin sitten eri asiakkaiden välillä se tieto? No se kulkee, mikä saa kulkea. Tässä tulee sitten myös sitten tämä kilpailutilanne, että sitten pitää niin kuin katsoa, mutta kun puhutaan turvallisuudesta, niin turvallisuus kyllä menee niin kuin kaiken edelleen. Että se, mikä on niin kuin asiakkuuksien välillä vietävissä, niin ilman muuta sitä hyödynnetään ja se on niin kuin kaikkien etu. Niin kuin totesin tässä, että eläkkeenä terveenä. Näinpä. Eli miten hankala on saada henkilöstö toimimaan asiakkaan haluamalla tavalla, kun eri toimipaikoissa on eri turvallisuustasovaateet? No, tämä on semmoinen niin kuin henkilökohtainen niin kuin jokaisen juttu, että toiselle se on niin kuin, menee kuin vettä, vaan niin kuin tuossa kuvasin, että jos otetaan 10 henkilön tiimi, joka on niin kuin monessa asiakkuudessa pyörii, niin siellä on 2, jolla on niin kuin lamppu syttyy saman tien ja 2 siellä toisessa ääripäässä, että kyllä se, niin kuin, se on johtamista ja esimerkillä viemistä ja kyllä se niin kuin esimiehen yksi tärkein homma ennen kuin se asia sen perehdyttämisen jälkeen on niin kuin perillä, niin on asioiden niin kuin muistuttaminen oikealla tavalla ja nykypäivänä tietotekniikka antaa niin kuin oivia lähestymistapoja tähän, niin kuin totesin, että työ aloitetaan niin kuin tekemällä se riskiarviointi siellä paikan päällä ennen työn aloittamista, niin yleensä siinä kohtaa niin se havainto on paljon tehokkaampaa ja sitten siinä on se toinen puoli, että siitä jää se jälki, että nyt on yhdessä meidän Suomi-tason asiakkuudessa, niin oli 7. kuukauteen mennessä, niin oli 2600 niin riskinarviointia tehty ennen työn aloittamista, joka on niin kuin, että sellaisia ihan positiivisia lukuja. Mut niin kuin tässä olen esityksessä toistanut, niin ihmisten johtaminen, niin se on haastavaa, mutta mukavaa, että siinä kun saa ihmisiä niin kuin mukaan, niin se onnistumisen tunne, sehän se ruokkii sitä porukkaa ympärillä tekemään asioita oikealla tavalla. Eli verkkototeutuksista, turvallisuuskoulutuksissa ja perehdytyksissä, kun kerran on todettu, että asenteisiin vaikuttamisella saadaan parhaat tulokset, niin uskotko, että verkkototeutuksilla voidaan näitä asennemuutoksia saavuttaa? No, se on niin kuin osa työkalu, että kyllä sitten myös niin kuin se kentällä ollut, jos mietitään, niin työntekijän näkökannasta, niin mitä useammin se esimies näkyy positiivisesti siellä kentällä ja yhdessä tehdään välillä niitä asioita, eli käännän vähän niin kuin toisinpäin myös sen, että pitää olla sellaisia työkaluja, että esimiehellä on aikaa olla muuallakin kuin toimistolla, niin silloin se näkyy. Ottaa tähän vaikka esimerkin toisinpäin, että mulla on tuossa toimitusjohtajan kanssa mennään 27. päivä marraskuuta, niin erääseen asiakkuuteen niin johdon turvakierrokselle ja sieltä on tietty porukka asiakkaan puolelta kutsuttu ja siihen otetaan meiltä niin henkilöstöä paikan päältä, niin se kertoo myös siitä, että me otetaan ne asiat riittävän vakavasti ja myös niin kuin ylemmällä tasolla, että semmoiseen paikkaan kiva niin kuin mennä, että voin niin kuin jo nyt kokemuksesta aikaisimmista kerroista, että meillä on niin kuin tällainen tapa, että johtoryhmä Suomi-tasolla ja sitten johtajat, niin heillä on kaikilla niin minimissään 2 johdon kierrosta niin Suomi-tasolla. Mut kyllä se verkko
työkalut niin kuin tukee sitä ja antaa. Se on vähän se kumminkin, että se on niin kuin pohja ponnistaa. Se on vähän niin kuin työturvallisuuskortti tai ajokortti. Niin se ei vielä nyt ihan kerro, että me ollaan niin kuin maailman parhaita tai osataan kaikki sillä hetkellä. Että siitä on niin kuin, se on pohja ponnistaa, mutta se vaatii sitä asennetta ja haastamista positiivisesti henkilöstö. Kari kysyy, että tiedätkö, miten paljon teidän kiinteistöissä isännöitsijät ovat käyneet tulityökursseja? Nyt tuli haastava kysymys. Mä itse toimin teollisuusasiakkaissa, niin mulla isännöitsijöitä ei suoranaisesti ole, mutta veikkaisin, että ei välttämättä ole mikään suuri prosentti, että veikkaisin, että se niin sanotusti tulityöluvan niin kirjoittaminen on, jos ajatellaan palveluntuottajaa, niin se on siirretty palveluntuottajalle ja sitä kautta ulkoistettu se tietyllä tavalla se asia. Kiitoksia. No, kiitoksia munkin puolesta, että oli hienoa päässä tänne mukaan. Kiitoksia paljon. Kiitos.